Mä siis rakastan tällaisia snackilautasia ja snackplateja, joten mä ajattelin, että mä voisin nyt näyttää teille, että mitä mä laitan tänään tähän mun snackplateen. Okei, ekan laitetaan kurkkuun. Mä pilkoin ne tämän muotoiseksi, niin mä tykkään dippailla niitä. Sitten tuohon dippiin tehdään se kohta. Sitten mä pilkoin myös pikkasen cheddar-juustoa. Yksi mun ihan lempiherkuista tällä hetkellä on taatelit, joten laitetaan niitäkin tähän muutama. Tää on vaikka 4 kappaletta. Okei, sitten laitetaan muutama tämmönen minisuolakurkku. Ja sit laitetaan vielä suolatikkuja. Ja mä oon siis sitä mieltä, että suolatikut on aliarvostettuja. Nämä on aivan sairaan hyviä. Näitä on aina jossain juhlissa. Ja sit kun kaikki syö niitä, niin koukuttuu on silleen, että vitsit, nämä onkin hyviä. Nyt tää alkaa näyttää hyvältä ja nyt tehdään tää kastike tähän keskelle, koska dippi on siis paras osuus snackilautasissa. Mä otan kermaviilin tai voit ottaa jogurtti, ihan mitä sulta löytyy kaapista. Ja laitetaan sitä tänne kulhoon. Okei, ja sit laitetaan tätä Melindasin mango habanero kastiketta. Ja tää on aivan sairaan hyvää, eikä ole liian tulista. Mä tykkään sellaisesta pienet tulisuudesta, mutta en silleen, että oikeesti suuta polttaa. Joten laitetaan sitä tänne sekaan. Okei, nyt mä laitoin ehkä 10 tippaa, sekoitetaan ja sit voi välissä maistaa, koska se on silleen itselle sopivaa. No, mä laitankin vielä muutaman. Sitten sekoitetaan. Tälleen saa aikaiseksi oikeasti siis ihan superhelposti kaikki dippejä, koska tohon käy mikä vaan jogurtti tai kermaviili tai ranskan kerma tai mikä vaan oikeastaan pohjaksi. Ja sitten tätä vaan siihen päälle. Okei, nyt tää on superhyvää. Mut joo, täältä näytti mun snackilautanen tällä kertaa.